No niin, morjesta taas. Nyt alkaa tehopenkin teko. Tämä on ollut minulla suunnitteilla varsin 10 vuotta tämä homma. Eli ei ihan mikään niin kuin hetken mielijohteesta nyt tapahdu tämä homma, vaan nyt se aika on tällekin koittanut. Pääkomponentit on hankittu ja tehty ja nyt on itse asiassa pelkästään sen rungon kasaaminen ja sitten testi periaatteessa. Sehän on sinällään aika simppeli tuommoinen inertiadyno, että siihen tarvittaisiin rulla, mitä pyöritetään takarenkkaalla. Ja läppäri, missä on Simple Dyno-ohjelma, mikä on alun perin tehty RC-autojen tehonmittaukseen. Ja tietokone ja Dynon välille sitten Arduino ja Shield, millä saadaan se rullan pyörimisnopeus ja kiihtyvyystieto tuonne tietokoneelle, niin siitä saadaan laskettua sitten se teho ja vääntö. Ja tämmöinen kanttikoneen syöttörulla mulla on ollut. Ihan tarkkaa painoa en ole vielä mitannut, mutta sen verran se paino, että ärsyttää nostella. Laakerit ostin ihan uudet laakeripukit tuosta. Niin ne nyt äsken tuohon vähän hielsin pintaruostet pois ja hakkasin paikalla, niin ne nyt on siinä molemmin puoli. Eli sanoisinko, että tässä vaiheessa on mekaanisesti vaativimmat osat tehty 80%. Ja tässä on elektroniikka sitten tuon tietokoneen ja penkin välille. Eli siinä on anturi ja sisällä on sitten Arduino. Eli Arduino Uno R3. Ja sen päällä on sitten itse tehty shieldi, mihin saadaan anturit sun muut kiinni. Ja tuo on aika lailla täydellinen kopio tuosta Two-Stroke Stuffingin kortista, jota se aikoinaan myös möi, mutta nyt kun kahoin, niin ei näkynyt olevan tällä hetkellä varastossa näitä. Tai se muistaakseni möi pelkästään tätä itse piirilevyä ja komponentit piti itse ostaa ja tinata sitten joka tapauksessa. Mutta enhän me nyt valmista rupea ostamaan, niin opettelin sitten piirikortin tekemistä tuossa semmoisella pöytäjyrsimellä. Fusion 360 kopioin tavallaan sen skematiikan ja aika pitkälti on kopioitu myös tämä komponenttien sijoittelu tähän kortille ja yksipuolisena sitten toteutettu, eli siinä on valmis kuparipinta tässä levyssä ja sitten siihen vain jyrsitän nuo roilot tavalla, että se ei ole yhteydessä joka paikkaan kerralla. Ja sitten komponentit tinasin tuohon levyyn kiinni, pintaliitoskomponenttiin. Ja tässä on niinku se dynorullan anturin sisääntulo. Ja sitten tässä yläpuolella on moottorin kierrostulo sisääntulo. Toinen oli niinku Hall-anturille ja toinen on sitten niinku induktiiviselle anturille. Ja tälle induktiiviselle anturille niin suurin osa tästä komponentista niin liittyy siihen, että saadaan se moottorin kierrostieto tulemaan tähän silleen, että se ei anna liikaa häiriötä, koska sillä saattaa olla siellä mopon sytkäpuolessa kumminkin ihan reilustikin voltteja välillä, niin tavallaan tällä elektroniikalla nyt karsitaan se ja muutetaan ihan ykköseksi ja nollaksi, saadaan se kierrostieto. Ja sitten nämä 5 muuta tällä puolella, niin nämä on tavallaan sitten erilaisia antureita. Eli saadaan lämpötila-anturi esimerkiksi ympäristön lämpötila, kosteutta, lambdaa, mitä nyt halutaan niin tuodakaan sinne. Mutta yksinkertaisimmillaan tätä periaatteessa ei tarvitse koko piirikorttia, vaan ihan vain kytkee sen oikeisiin Arduinon pinneihin tuon rullan kierroslukuanturin, niin sillä päässä jo pitkälle. Mutta tuli nyt tehtyä tämä, niin saapi vähän lisättyä. Mopoon ainakin koneen kierrostieto olisi mukava saada. Ja lambdakin vaikka joskus, niin näkisi oikeasti, onko rikkala vai laihella. Ja tähän kävisi suoraan periaatteessa 3-johtoinen Hall-anturi, se toimisi tämä kortti silleen. Mutta meillä on sattu olemaan tämmöisiä induktiivisia antureita niin kuin valmiina, niin tämä vaatii tämmöisen pienen lisäkortin sitten tähän. Saadaan se oikeanlainen signali tänne Arduinolle asti. Ja tämä nyt on niin kuin testattu semmoisella periaatteessa ihan sama mitä metallia tähän tupi lähelle. Niin se alkaa antamaan kierrostietoa. Eli tämä on niin kuin testattu jo tietokoneelle ja softaan asti. Ja tuossa on vähän runkkoa ostettu rauttaa, 40 RHS, 3 mm seinämällä. Ja tässä on tämmöinen ensimmäinen luonnosversio tehty, minkä tyylinen tästä sitten niin kuin tulisi. Eli koko rungon pituus olisi vain 1,5 metrin luokkaa, että se ei veisi täällä hallissa niin kuin liikaa tilaa. Mutta sitten moposta riippuen niin eturenkkaan kiinnityspistettä pystyy sitten tuossa jonkun verran liikuttamaan. Ja
ja se menee periaatteessa rungon ohikki tarvittaessa, jos on pitkä mopo. Ja rulla tulee niin kuin tänne taakse rungon sisälle, että siitä ei jää tähän yläpuolelle, kun ihan tämä yläreuna näkyviin. Tämmöiset suunnitelmat, niin nyt ruvettaankin tuon rungon tekemisessä, niin päästään hommassa eteenpäin. Rupesi dyno konkretisoitumaan, kun sai kehiko hepattuun tuossa nippuun. Kyllä se aika iso rakennelma tästäkin tulee, että saa nähdä mihin tämän mahuttaa. Ostin tämmöiset renkkaat, että jos laittaisi tänne vähän niin kuin takanurkkaan tänne, että sitten voi niin kuin tuolta päästä nostaa, niin se näillä renkkailla pyörii, niin nämä nyt voisi joka tapauksessa, kun nämä vähän niin kuin tälleen laittaa, niin että tämän voisi nostaa myös pystyyn tämän laitteen, että näiden renkkaiden varassa olisi pystyssä, niin saisi pienempään tilaa seinää vasta. Aikaisemmin mittasin tuo akseli ja sen mukaan tein nuo mitat, mutta nämä laakeripukit perhänä, niin nämä nyt tuli jonkun verran niin kuin ulospäin. Että toivottavasti se mahtuu niin kuin tuohon pujottamaan tuonne väliin. Niin kuin toinen laita ensin ja näin, mutta jos ei mahdu, niin pitää jotta muokata. Ja seuraavaksi testata, että ei enempää hitsälle. Nyt ne on vaan ihan pistettiin vielä kiinni. Ja tämä keskimmäinen on niin kuin tähän tulee 50 putki sitten päälle, mikä luissa, että siihen tulee se pyörän pituuden säätö. Tuohon pitää vielä niin kuin reikä porata molemmin puolin. Tuohon takimassa ja porasin. Ja tässä on tämmöinen 5 mm lattarata tuossa, että se niin kuin tähän päälle tulevan putken, niin se pitää ala laittaa tähän niin kuin lovi melkein koko matkalle. En äkkiseltä muuta nyt keksinyt. Mopon toin tuohon lähelle, että täällä alkaa semmoinen testivaihe lähestymään tässä Dyno-projektissa. Eli nyt on niin kuin kaikki saamat laitettu kiinni ja tein tuon eturenkkaan säätömekanismin tuohon. Niitä nyt takapäähän on hitsattu vaan rikat molemmin puolin, että se pitää tuon trapetsikierteen tuossa paikallaan. Ja alle sitten tähän ulomppaan palakkiin niin pultella kiinnitettävä tuo kiinnike, missä on sitten tämä mutteri tähän trapetsikierteessä. Niin. Ja lattaraavasta sitten ihan vaan tuommoiset tein niin kuin kuluma, että se vähän keskittäisi rengasta ja pitäisi sen niin kuin vähän paremmin tuossa paikalla. Että se jonkunlainen liina tai joku vastaava, niin kuin, että sen saapi puristettuun tuohon. Rullankin nostin tuonne kehään äsken. Hyvin sen saapi tuosta kallellaan ujutettu. Ja tässä vaan käydä prikkoja ostamassa, kun on niin isot reijät näissä laakeripukessa. Meidän on vaan tuo 14 pulttiminen läpi. Ihan ei ole tasapainossa tämä. On vähän niin kuin epäkesko, saa nähdä miten se vaikuttaa tuohon. Vähän jo mennäisin moppoakin tarjota tuohon, mutta pitää sen verran malttaa, että tehdä tuohon jonkunlainen kansi päälle, että se ei tipaha ihan noin ja jalatkin pysyy kyyvissä. Niin vähän turvallisempi. Vähän siistin noita pintapeltejä ja hitsasin ne jo toississa kiinni muutamilla täpeillä tuossa, että pysyy niin kuin nipussaan tuo ja se nyt on niin kuin 4
itse poratulla ruuvilla kiinni. Ja sitten tuohon porasin läpireijän sitten tästä ihan niin kuin putkestakin, että siihen tulee semmoinen pultti, missä on lenkinpätkä, niin saapi vetästä tämän peräänkin sitten niin kuin liinalla kunnolla kiinni. Niin se on siellä ihan rungossa kiinni, niin se pitää sitä aika hyvin. Ja keullaan kanssa laitoin tuommoisen ketjun lenkin tuohon, niin saapi eturenkkaankin tuohon niin kuin nippuun. Koska tässä niin kun kiihytät, niin totta kai se menee niin kuin tuota rauttaa vasten eteenpäin tuo mopo. Se on ihan ok, mutta sitten kun veet moottorijarrulle, niin tuossa sen verran kumminkin voimaa, inertiä tuossa rullassa, niin se lähtee niin kuin moppo vetämään niin kuin taaksepäin. Eli jos ei ole kiinni tuonne niin kuin keulla, niin se saattaa äkkiä säikkättää, kun se mopo liikahtaakin taaksepäin tuosta. Saa olla ihan hyvin sidottu kiinni. Ja vähän tuossa jo testasinkin nyt, kun kiinnosti tietää, kun ei ollut mitään haju, niin että mitä tuommoinen rulla niin kuin ahistaa. Tai miten paljon tuommoinen rulla niin kuin ahistaa niin kuin mopoja. Että onko se semmoinen, että se ei jaksa pyörittää sitä tai että se pyörähtää liian nopeasti tai niin kuin miten se toimii. Mutta se voi olla aika semmoinen sopusuhtainen tuo massa tuossa, niin kuin, että se selvästi niin kuin ottaa voimaa ja kiihtyy sille niin kuin pikkuhiljaa, mutta aika epäkesko on perhänä tuo rulla niin kuin painon suhteen. Lähti hytkymään koko saakeli teline tuossa, että sitä pitää pikkusen yrittää tasapainottaa. Tuohon merkkasin, niin tuossa on niin kuin se tavallaan sen painavan, niin kuin kevyin kohta tässä rullassa. Se onneksi sattuu tuohon aika hyvin tuohon reijän kohdalle. Ei niin kuin ihan reijän keskelle, mutta tuohon niin kuin reijän laittaan. Kun tähän laittaa reikkää. Jos siellä laittaisi läpi tangon niin kuin tuolta reiästä reikkä ja hitsaisi tähän kiinni, niin mistä testasin tällä tangolla. Täällä on niin kuin lisäpainoja, laitoin molemmin puolin vähän, että mikä siinä oli semmoinen kohtu lähellä. Ja sitten mittasin, niin reilu 3 kiloa oli niin kuin tuo, että se oli niin kuin, alkoi olla siinä niin kuin lähimain. Tuossa äsken sitten laskeskelin vähän, että mitä se niin kuin tarkoittaisi umpitangolla, että olisi niin kuin helppo laittaa tuonne, niin 35 millistä halkaiselta umpitanko kun laittaa, niin se on hyvin lähellä. Ja tietysti niin kuin tuon rullan pituus, eli 42 senttisenä tankona paino aika lähellä. Niin. Ja sitten tuli mieleen, että sehän voisi pikkusen tuoda niin kuin ohi sen tangon tuosta rullasta. Täällä on kumminkin tilaa niin kuin useampi sentti tulla. Niin tulisi pikkusen, niin laittaisi sen anturin lukemaan sitä tangon päätä sitten. Niin siinä olisi tavallaan se toimisi myös niin kuin triggeripisten. Ihan semmoiseksi balanssiksi, täydellisen balanssin ei varmasti saa. Se oli sen verran kumminkin iso tuo, ja eikä se sitten kun se vauhissa tavallaan, niin se on niin pienestä kiinni, mutta kumminkin jos se on yli 3 kiloa, että se niin kuin pysyisi tuolleen vaaterissa niin kuin ilman pyörimistä, niin kyllä lähemmäs pitää saada kuin se, että sen verran kun vaan hutina rupesi tuossa tulemaan, että vähän yrittää parantaa ja kahtaa ja toivoa, että se pystyy dynottamaan tulla. Nyt on tämmöinen kohtuupikainen läppäri jalusta tehty tähän. Ja tuo Arduinokin laitettu siihen kiinni. Tuosta sopi irrottamalla tuon koko tornin pois ja sitten korkeussäätö on. Että näin päin en tehnyt nyt vielä ainakaan säätöä, ei ollut palikoita. Siinä on Arduino ja sielti toiminnassa, virta toimii. Anturi on tehty jatkopiuha, se on kiinni tuossa rollerin sisään tulossa. Ja toimii. Se kun lähtee, teille on sama mihin tätä naputtaa, niin signaali tulee ohjelmaan asti. Mutta se mikä tässä kanssa rupesi toimimaan ihan yllättäen, mutta ostin Kiinasta tämmöisen niin kuin klampin, induktiivisen klampin. Ja sen laitoin tähän induktiivisen puolen sisään tulluun. Siellä on nyt RPM 2.
Tähän mopo käyntiin. Juman kautta sekin toimii suoraan. Hyvä. Missä sitä voisi ainakin hyödyntää, niin tuon välitysten laskeminen. Tuossahan voi laittaa myös niin kuin tuon rollerin vauhdista välityksen mukaan, se laskisi sen moottorin kierrostiedon. Nyt ainakin niin kuin näet tyhjäkäynnin tästä suoraan paljon se on, ja voit sillä välityksellä kikkailla, että se näyttää sitä samaa, niin se laskee sen sitä takarenkkasta tavallaan sitten, niin se pitää ainakin paikkansa. Näkee välitykset suoraan. Mutta aika hyvin tuo tuonne 7,5 tonnia ainakin niin kuin tuntui toimiva, että muutaman kerran se niin kuin veti semmoisen selvän jonkun ihme piikin, mutta nyt on 3,5 ja suunnilleen pitäisi olla oikein painoinen. Pistetään nyt tuonne se ja nyt laittaa tuonne kohdalla se sen verran täpätä kiinni, että katsotaan vielä, että miltä se vaikuttaa. Mutta sitten kun ollaan tyytyväinen, niin pitää vetää kyllä hyvin kiinni, että se lähde sitä kesken pyörittämisen sitten pois. Tuon tasapainotukset hitsattu. Toivottavasti kestää. Ihan ei kyllä ole mitään, niin kuin, ei ole varmuutta mitä seosta tämä niin kuin on. Kyllä se nyt jollain tavalla niin kuin tarttu tuo hitsi, mutta ei mitenkään ihan älyttömän hyvin. Niin tuohon tuommoiset 15 milliset läkkärät piti laittaa kanssa, se tuntui, että vaatii. Ja tuossa se akseli nyt, se on niin kuin toisessa laajassa ja sitten tuommoinen lattarauta siinä, että se niin kuin pysyy sillä välissä, että ei ole niin kuin ihan vaan hitsaksen varassa täältä, se saattaisi kyllä olla lähtenyt irti, jos se nyt tuossa kestäisi. Pitää nyt punnita tämä, että paljon tämä painaa. Sitten katso paljon painaa nämä laakerit. Ei tullut mitattua silloin, kun oli irralla, niin pitää ehtiä netistä joku tieto. Ja sitten ruveta hakemaan vähän sitä niin kuin hitausmomenttia tälle kappaleelle, että laske tuosta geometriasta niin kuin teoreettiset massat ja katsoa täsmääkö se sitten niin kuin mitattuun, ja nämä pitää sitten jotenkin hävittää tänne ulkokiertoon, niin katsotaan mitä tarkemmin sen saisi, niin sitä tarkempaa se niin kuin antaa sen teholukeman, mutta tämä nyt minulle sinällään välttää, kunhan näkisi eroja, mutta mahdollisimman lähellä ja eroja. Mitataan paljon tuo paino. Haluatteko arvata? 84 kiloa. Ilmanko se tuntuu vittumaiselta noston maasta? Joo. No niin, nyt on rulla nostettu takaisin paikalle ja kunnon rikat hommattu, pultattu kiinni ja anturikin on nyt laitettu. Eli tuon yhden rikan alle tein vaan tommosen rauha. Nyt se sitä pitäisi lukea, en ole vielä testannut. Tälle anturille oli se 2 milli, niin sanoisinko, että tuossa nyt on maksimissaan milli, että kyllähän se pitäisi toimia. Ja nyt on rullakin aika hyvin tasapainossa, että pysähtyy melkein joka kerta niin kuin eri kohtaan. Se aikaisemmin ihan selvästi aina hakkeutuu tiettyyn asentoon. Nyt kun lattia takaisin paikalle ja mopo ylös ja ruvetaan vähän asetuksia hakemaan. Mopo on takaisin dynossa ja tuossa vähän näitä asetuksia olen nyt hakenut tähän ensinnäkin rullan halkasia, sitten sen seinämän vahvuus, paino, akseli, endcapit, sitten on vielä extra. Ja sitten se laskee tuohon sen hitausmomentin. Niin nämä nyt on silleen vähän arviolta heitetty, että tuossa äsken pientä testiä tein, niin 50 on nyt niin oikealla hehtaarilla tyylisesti, mutta pitää huomenna kädellä tuo rulla tehdä niin kuin 3D:nä niiden mittojen mukaan, syöttää massat ja nyt kun sillä on eri painoja ja näin. Ja se muistaakseni antaa sekin sen
ainakin jotakin tietoja. Niin katsotaan, saataisiko siitä vähän tarkennuksia tuohon ja sitten haetaan sitä tarkkaa hitausmomenttia tuolla. Vedetään tuosta yksi testiveto vielä tähän illan kähmyyn. No niin, nyt vähän hienosäädin noita rullan parametreja. Vähän kattelin tuossa kädillä, miten ne vois ne massat niin jakaa noiden geometrioiden mukaan. En tiedä, onko vielä ihan niin täysin tarkka, mutta 1,752 kilogrammaa kertaa metri per tois se on nyt tuo. Ja vaihteiston välityssuhteen nyt niin se on 16. Vähän niin kuin hain tuossa sitä renkkahalkaisia 570. Näillä ylemmillä ei periaatteessa ole mitään väliä, mutta nuonin saapi moottorin kierrosluvun tuosta rullalta laskettua ja nopeuden. Tämä toimii kyllä tämä, mutta se antaa sen verran häiriöä tähän, vaikka nyt on suojattu kaapeli itse asiassa tässä rullalla, mutta ja tässäkin ohjeessa sanottiin, että tämä suoja pitäisi maadottaa tänne Arduinoon eikä tänne runkoon. Mutta mitä nyt itse huomasin, niin tämä on nyt me ollaan maadotettu nimenomaan tänne runkoon eikä Arduinoon, niin paljon parempi suojaus on tässä tällä tavalla. Mutta molempista ei kannattanut ilmeisesti laittaa, että sinä ei tule mikään sellainen maasilmukka sitten, että se hajottaa jotta. Vinkkinä, että kannattaa kokeilla, että pistää tuohon Dynon maihin eikä tänne Arduinon maihin. Ja yksi, niin tässä ei ole niin kuin R-tulppaa, eli ei ole häiriönpoistoa tulpassa, mutta tuossa tulpan hatun mittasin, niin siinä oli 9 kilo-ohm, että siinä periaatteessa on häiriö, mutta voisi kokeilla R-tulppaa ja normitulpahattu, että onko vaikutusta. Niin näitä nyt käytin vähän niin kuin hetken aikaa, että oli se kierrostieto tuosta tulpanjohosta ja sitten nelosvaihtela. Ajelin vaan tasasta vauhtia silleen, kun tässä oli niin paljon sitä häiriöä, niin se välillä kyllä niin kuin näytti oikein. Niin vertasin, että nämä kaksi on niin kuin ainakin suhtkot niin kuin sama. Niin silloin tiedätte, että se on se, jos et ole jaksanut laskea moottorin välityssuhteita, niin voit hakemalla vähän niin kuin hakea sen. Yhden vedon tuossa äsken vedin. Tänne kannattaa sitten laittaa tuo RPM1 motor, eli moottorin kierrosluvut tuosta nimenomaan tuohon X-akselille. Sitten Y-akselille niin moottorin vääntö ja teho. Ja sitten se piirtää ne käppyrät tuohon ja täällä näkyy sitten niin kuin maksimit. Vedettähän tuosta porukalla nyt vähän parempi, niin katsotaan miten se toimii. Tämä yrittää avata aina sitten niin kuin kaveriksi rinnalle jonkun toisen. Ja tämä on niin kuin tämmöinen raakadatasivu. Eli tänne me laitan tuon MA Smoothin ja muut olikin valmiina, en ole koskenut. Ja siinä menee pikkuinen aika tuossa, että tuo kun muuttuu vihreäksi, niin sitten kun painaa tuosta Go to Analysis, niin se näyttää sen toisen sivun. Tämä on kyllä jännä miten paljon se muuttaa tätä, koska
Tää on nyt niin kuin 1.19 tuo, ja siinä oli varmasti niin kuin joku 1.6. Et pitää videolta melkein katsoa, mitä se niin kuin näytti, ja testata niin kuin näitä erilaisia sitä. Tää on varmaan pikkusen liian paljon smoothaa tämä. No niin, nyt rupesi olemaan semmoiset numerot, että minäkin on tyytyväinen siihen. Eli laitoin tuon tehon korjausta pään päälle ja tein semmoisen referenssivedon sitten, niin kuin ihan normaali veto, mutta siinä lopussa laitan vain kytkimen pohjaan ja annan sen rullan pysähtyä niin kuin omaan tahtiin sitten. Et siinä on vaihtoehtona niin kuin pelkkä rulla ja rengas tai rulla, rengas ja vaihteisto, niin kuin tässä pyörii. Eli siihen täppä. Ja sitten täysveto, ja sitten kun laittaa sitä asetuksesta, että korjattu teho, korjattu vääntö, niin nyt tuli tämmöiset numerot. Ja nämä niin kuin kuulostaisi omaan korvaan sille niin kuin suhtkot oikealta, kuitenkin 60 pytty ja vähän avarampi putki, niin että pikkusen enemmän pitäisi olla kuitenkin tehoja kuin se 1,5 hevosvoimaa, mitä on vakionut. Niin tämä on nyt semmoinen numero, minkä mä niin voin uskoa, että tämä niin on. Ja Perstyn sanoo kanssa, että se on vähän pirittempi kuin vakio. Niin tämä on ihan hyvä nyt. Ja nyt sitä ei tarvitse myöhemmissä dynovedossa niin ootella sitä rullan pysähtymistä, koska sen voi nyt ladata sen vedon aina siihen session alkuun, niin se käyttää niin sen sitä loppua siihen tehokorjaukseen, niin ei tarvitse niin aina ootella. Tämä oli hyvä, että sain tämän toimimaan nyt niin näinkin hyvin, että on tyytyväinen, koska huomenna meillä on mopokerhon kevätkisat, ja siellä meillä oli tarkoitus, että me kerkkisin tämän dynon tehdä, niin voidaan dynottaa nuo kerholaisten mopot ja katsoa, että miten moni niistä on sitten vakio, että onko 1,5 hevosvoimaa antaa täydet pisteet, ja sitten jos on yli tai alle, niin lähdetään miinustamaan pisteitä, että sen mukaan, että tällä kertaa ei tavoitella sitä niin kuin maksimitehoa, vaan sitä vakiotehoa. Niin nyt me on tyytyväinen tuohon, että se on sillä oikealla hehtaarilla ainakin tuo dynon tulokset. Mutta hyvä, me kun ensi video. Moro!